Liljautua, kukaan katsen hänen luo. Kun kukka yksin on, se kuihtukoon. Hirveän kuuma. Nyt täällä on jotenkin aika kuuma täällä lavalla. Ihan mahtavaa. Anna tolla nyt se. Ja kaikista ehdokkaista, niin sen takia mä Sami valitsin. Just ton takia. Ja sitä paitsi, koska mä oon lukenut jotain parisuhdeoppaita, niin niissä aina sanotaan niin, että pitää antaa tilaa puolisolle. Niin haluatko sä vielä soittaa? Meillä on nyt tää helkkarin pitkä kotimatka. Ja mä haluan matkustaa niin montaa 100 kilometriä mököttävän miehen kanssa. Se on niin vaatimaton. Vaan kahta tulee mies, jonka tulosta hän aina ties. Ja vie hänet herrans kartanoon. Hän ikäneito on, mutta isälleen lapsi. Kaikki sanoo hullu harmaa hapsi. Kun äkylää kiertää matkalla ukko kädessään. Ja ottaa tuota tummaa prinssiä. Nuorena hän oli laakson lilja. Kaunis kuin tuulen hyvä elämä vilja. Sitten